tiedän, mitä sä teit. Tää hapokas viini sopii oikein täydellisesti tollaselle vanhalle happamalle ämmälle. Poliisista päivää. Aloitetaan leikkaus. Mä tiedän, kuka Nadian isä on. Pysy erossa mun miehestä. Jännitys tiivistyy Pihlajakadulla. Tällaista Salatut elämät -kevättä ei ole ennen nähty. Mitä helvettiä? Salatut elämät. Maanantaista perjantaihin Maikkarilla ja MTV-palvelussa. Katso viikon jaksot ennakkoon perjantaina C-moressa.